Kokkolan autoilijat Oy on toiminut lumihommissa reipas 60 vuotta Kokkolan seudulla. Olemme hoitaneet monenlaisia lumihommia aurauksesta alueiden puhdistukseen asti. Pari vuotta sitten todettiin, että asiakaskentällä alkaa kasvaa tarve saada lumet nopeammin ja tehokkaammin pois. Selvitimme sitten markkinoilla olevat tuotteet. Päädyimme vakavan vertailun jälkeen hankkimaan Mälarsin lumikuormia Ruotsista Rossönen tehtaalta. Meillä on nyt käyttökokemuksia tästä lumikuormajasta. Soveltuu kaduille, teille, jalkakäytäville ja erikokoisille alueille. Lumikuormia on todella tehokas. Kuorman tekemiseen ei mene kuin 45-50 sekuntia. Se on erittäin ympäristöystävällinen, sopii senkin takia erittäin hyvin tiheän asutulle asutusalueille. Ja moottori sinänsä on ympäristöystävällisintä luokkaa, mitä tänä päivänä löytyy. Jälki on tosi hyvä. Tässä ei vaadita kuin tämä kone, ei tarvita muita koneita enää puhdistamaan koneen jälkiä, ja asiakaskenttä on ollut erittäin tyytyväinen tähän työn laatuun. Niin, mä alan tulla tästä nyt. No niin, anna tulla vaan. Sieltä tulee karve täynnä. Joko se nyt tuli täyteen? Kyllä se tuli nopea. No, tää on tehokas. No sitten lähdetään tyhjentämään. Ollaan Kokkolassa Katariinan kadulla ja työn jälki tässä kun tarkastellaan, niin se on todella hyvä. Tässä huomaa, että jälkeä ei tarvitse tämän lumikuormaajan jäljeltä enää putsata, vaan se on kerralla valmista ja todella ottaa hyvin kaikki jalkakäytävältä pois.